Armoa ja rauhaa jokaiselle. Ollaan kaikki oikein lämpimästi tervetulleita tähän joulujuhlatilaisuuteen. Aloitetaan tämä sillä, että luetaan jouluevankeliumi tähän tilaisuuteen, jos Valtteri tulisi sen tänne lukemaan. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantavaksi kukin omaa kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi oli Betlehem. Hän oli Daavidin huonetta ja sukua. Verolle pantavaksi Marian kihlattuunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majataloissa. Ja sillä seudulla oli paimen ja kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikille kansalle. Teillä on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen kapaloituna seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa. Menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtaen ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkiskeli niitä sydämessään. Ja paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, minkä oli kuulleet ja nähneet sen mukaan, kun heille oli puhuttu. Kiitos, Valtteri. Valtava sanoma yli 2000 vuotta sitten, mikä luettiin ja mitä tapahtui ja muutti koko maailman suunnan silloin ja muuttaa edelleenkin tänäkin päivänä. Kuinka valtava salaisuus ja asia tähän on kätketty näihin 20 jakeeseen, mitä me luettiin. Käsittämätön voima, mikä voi edelleen muuttaa kansakuntien kohtalon, ihmisten kohtalon ja kaiken suunnan, mihin me ollaan matkalla. Mä tuossa tänä päivänä, kun oli aikaa, niin kuuntelin sitten joululauluja, että pääsee fiilikseen ja joulujuhlatunnelmaan. Ja kattelin sitten siinä netissä, kuinka valtava määrä joululauluja on. Otetaan vaikka joku, mikä täälläkin lauletaan näitä tuttuja lauluja, niin siellä on kymmeniä, ellei satoja eri esittäjiä näille joululauluille. Mutta kun ajatellaan, niin tämä sanoma, mikä luettiin, on jäänyt vieraaksi lähes niille kaikille laulajille. Se oli niin surullista kuunnella, kuinka joku lauloi sen valtavan tunteikkaasti ja hienosti, että kuinka on lapsi syntynyt ja kuinka vapautetaan vangit ja kuinka ne lauloi siellä tunteikkaasti, mutta ne ei ymmärtänyt mitään, mitä ne lauloi. Kuinka tärkeä olisi tänäkin päivänä ymmärtää ja sisäistää se sanoma, mitä silloin tapahtui 2000 vuotta sitten, kuinka kuoleman valta voitettiin ja edelleen tämä sama lahja on meille jokaiselle tänäkin päivänä tarjolla. Kuinka valtava tämä on tämä Jeesuksen maan päälle tulo ja täällä vietetty aika, kuinka suuri asia se oli. Kouluissa luetaan, monissa paikoissa on luettu jouluevankeliumia, mutta liian harva sen ymmärtää, mitä se tarkoittaa todellisesti. Mutta suuri asia, mikä muutti koko kansan historian kuluja, ja tästä alkoi tapahtumaan paljon asioita. Mutta niin usein se jää vaan meidän huulille semmoiseksi hienoksi loruksi, mitä luetaan. Otetaan tähän
kuoro sitten seuraavaksi ja lauletaan kuorona sitten pari kolme laulua ja kuorolaiset voi tulla tänne ja... Kiitos mestari Kallis, Herra, siitä, että jälleen kerran me saamme tulla sinun kasvoisi eteen. Ja Isä, Herra, kiitos siitä, että sinä olet henkesi kautta läsnä, Herra, tässäkin tilaisuudessa, Herra. Kiitos, että sinä olet voimallinen kohtaamaan ja koskettamaan meistä jokaista, Herra. Tiedät meidän elämät, Herra, tiedät meidän tarpeemme, Herra. Tiedät meidän sydämen tila, Herra, mitä meille kuuluu, Jumala Kallis. Herra, kiitos, että sinä voit, Herra, kohdata meitä pyhä henkes kautta, Herra. Ilmestyä, antaa meidän elämää jotain uutta, Herra. Puhua meille parannuksesta niissä asioissa, Herra, joissa me ollaan menty harhaa. Kiitos, Jumala rakas, sinä näet meidän perheenjäsenet, Herra, perhekuntalaiset, jotka eivät vielä ole uskossa, Isä. Herra, me tuodaan ne tällä hetkellä sinun eteesi ja pyydetään, että kohtaa heitä, vedä parannukseen, vedä puoleesi, Herra. Herra, näytä voimasi ja valta suuruutesi jälleen kerran, Herra, näidenkin ihmisten elämän kohdalla, Herra. Kiitos, Jumala rakas, sinun hyvyydestäsi, Herra, mitä se on ollut meidän elämässä menneinä päivinä, menneinä vuosina, Herra. Herra, kiitos, että sinulta ei ole voima vähentynyt tänä aikana yhtään. Kiitos Jumala Kallis, Herra, siitä, että se joulun sanoma, mistä me tänään puhutaan, Herra, että se voisi olla todellisuutta meidän elämässä. Jumala rakas, vaikuta jokaisen meidän sydämissä niin, että Herra, me voimme sydämestämme sanoa, että meidän elämä kuuluu Jeesus sinulle. Ja sinulla on viimeinen sana sanottavana meidän elämän nähden. Kiitos Jumala rakas, vie tämänkin kokouksen alusta loppuun asti, Herra. Herra, sinun johdossasi, Herra, tämänkin kokous saa olla, Herra. Kiitos, että ilmestyt meidän keskuudessa, Herra, tänäänkin päivänä, Jeesus Kallis. Nyt tehdään sellainen juttu, että nuorennetaan meidän kuoroa hieman. Eli... Tämä kiteyttää oikein mun mielestä tämän joulun sanoman, että kerros lauletaan, että sen lapsen kuninkuus on joulun salaisuus. Ilman tuota lasta, Jeesus lasta, niin ei meillä olisi jouluja, joulua. Mutta kuitenkin Jeesus ei jäänyt lapseksi, vaan hän kasvoi ja hän eli elämäänsä ja hän meni ristille ja hän kuoli, mutta hän nousi ja hän elää vielä tänäkin päivänä. Se on yksi syy, miksi me lauletaan vielä näitä hengellisiä joululauluja. Juuta leet hiljalleen, alas leijaineen, lapsi kansiin niitä ihaineen. Sun maa nyt saa pimeyden karkoittaa, joulun vanhan sydämeeni lahjoittaa.
Kaikille vielä yhteisesti, ja meidän on ollut täällä hyvä olla. Ollaan saatu kuulla kauniita lauluja ja sanomaa Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja kiitos Jumalalle, että hän on tänään meidän keskellämme elävä ja voimallinen. Tänään kun ajattelin tätä joulujuhlaa ja ajattelin sitten sitä, mitä tänään Raamatun lehdiltä teille jakaisin, niin sieltä kaksi Raamatun jaksoa oikeastaan minun sydämelläni on tätä iltaa varten. Mutta sitten kun näin joulun aika tulee, niin sitä ihminen herkistyy ja sitä rupeaa muistelemaan niitä lapsuusjouluja. Ja oikeastaan mietin sitä, että kylläpä tämä on tämä joulu niin muuttunut siitä, että mitä minäkin nyt muistan, vaikka nyt en sillä tavalla vielä kovin montaa joulua ole nähnyt, mutta joitakin jouluja. Ja se on muuttunut. Ja sitten ajattelin sitä, että mutta ei se tarvitse olla näin. Että se joulu on vaan kaikkia sitä hössötystä ja sitä sellaista menoa ja tohinaa ja mistä löytyy halvin kinkku ja niin edelleen. Vaan näissä tilanteissa monta kertaa, kun tuntuu, että sitä joulun tuntua ei ole, niin ehkä siinä meidän pitäisi muuttua ja uudelleen etsiä sitä joulun syvempää tarkoitusta. Hilja Aaltonen oli tästä aiheesta, sitten löysin erään hyvin kauniin runon, jonka hän on kirjoittanut tästä. Ja mä en ole mikään runon lausuja, mutta tämä oli niin valtavan sellainen ja puhutteleva, ja itselleni luin tämän tänään monta kertaa. Tule jouluni niin kuin ennen, tulit lapsuus leikkini majoihin. Olet muuttunut vuotten mennen, vaan minäkö muuttunut, vavahdin. Toit silloin lahjana mulle pyhän joulurauhan ja siunauksen. Vaan eikö voi avata sulle sydän ovea arkinen ihminen? Oli lapsuusjouluni syvä Jumalan pelko ja hiljaisuus. Nyt joulumarkkinat kyllä ja joulukadut ja sieluttomuus. Tule jouluni niin kuin ennen, tuo tullessas tuike taivainen. Olen muuttunut vuotten mennen, sydän kuitenkin kaipaava ihmisen. Minun mielestäni Hilja oli hyvin aidosti ja rehellisesti kuvannut sitä, että me voimme muuttua, mutta kuitenkin, että tänä jouluna saataisiin oikein kokea sitä, että meidän sydämemme muuttuu ja odottaa sitä, että me oikealla tavalla voisimme suhtautua tähän jouluun. Ja uskon sen, että se tuo sen jouluilon ja rauhan jokaisen meidän elämäämme, jokaisen meidän kotiimme. Täällä aluksi me kuulimme jouluevankeliumin, jonka Valtteri meille luki. Ja siinä oli todella sanomaa ja hienosti Valtteri sen toi meille esiin. Kun siinä Luukkaan evankeliumissa siellä sanottiin näin, ja sillä yhdessä jakeessa, ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa, niin heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. Ja he peljästyivät suuresti, mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon,
joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Ja myös Jesaja sanoo näin, profeetta Jesaja, siellä 9. luvussa ja 1. jakeessa sanotaan näin. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden. Jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Ja jae 5. Sillä lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu, jonka hartioilla on herraus. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iänkaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Nämä Raamatun jakeet viestittävät meidän elämään tänäkin iltana, että tuo Jeesus Kristus, joka syntyi tuonne tallin seimeen, jossa profeetta Jesajakin jo sanoo, että kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, ja jotka asuvat kuoleman varjon maassa, heille loistaa valkeus. Ja paimenille sinne ilmoitettiin, noille, joita eivät kukaan oikein arvostanut. Kun he olivat siellä yöllä kerolla, niin sinne tuli Herran kirkkaus ja he peljästyivät. Mutta he sanoivat, älkää peljätkö, minä ilmoitan teille nyt suuren ilon. Ja tämä ilo on tuleva kaikelle kansalle. Teille on syntynyt vapahtaja. Mikä valtava sanoma. Mikä valtava todellisuus. Kun Jeesus syntyi tänne maailmaan, hän toi tulevaisuuden ja toivon. Hän toi pimeyden valkeuteen. Hän toi suuren ilon kaikelle kansalle. Hän on vapahtaja, Herra Kristus. Ja sitten vielä sanottiin, että mitä hän on. Ja sanottiin, hän on rauhan ruhtinas. Hän ei ole muuttunut. Hän on sama Jeesus Kristus, joka tuli sinne paimenille, josta Jesaja ennusti ja sanoi, että tällainen on tuleva, joka poistaa pimeyden ja tuo valkeuden. Hän on rauhan ruhtinas. Ja tuolla kun me laulettiin täällä aluksi, niin me laulettiin, julistamme vuotta Herramme näin otollista ja lohtua tuomme sydämiin. Hän on rauhan ruhtinas. Tänä iltana sinun sisäinen maailmasi voi olla niin, että koet, että olisit kuin vankilassa. Voi olla niin, että sinun sisäisen maailmasi, siellä on sitä pimeyttä. Siellä on sellaista, joka ei tunnu yhtään mukavalle. Mutta tämä sama Jeesus Kristus, jota me luimme näitä Raamatun jakeita, joka ilmestyi sinne paimenille, sinne kedolle ja sanoi, minä ilmoitan teille suuren ilon. Teille on syntynyt vapahtaja. Tuo sama Raamatun jae on voimassa tänäkin iltana. Sinä, joka sisäisessä maailmassa voit elää vankilassa tänä iltana, on syntynyt vapahtaja. Suuri ilo ilmoitetaan, on syntynyt vapahtaja, joka vapauttaa ihmisen ja tuo tulevaisuuden ja toivon. Ja sitten sanottiin, kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden. Vaellatko sinä, tunnutko, että sinä vaellat pimeydessä? Tuntuuko, että sillä tiellä, millä sinä kuljet, sillä ei ole valoa? Jeesus Kristus, tänä iltahetkenä, tämä sama Jesajan, jota profeetta kertoo Jeesuksessa, on voimassa tänä iltana. Sinä, joka vaellat pimeydessä, kun Jeesus Kristus saa tulla sinun elämäsi kohdalle, tulee suuri valkeus sinun elämääsi. Hän on sen voimallinen tekemään ja hän tahtoo sen tehdä. Sitten sanottiin, että kun hän syntyi, että hän on rauhan ruhtinas. Jos ihminen elää sisäisesti niin kuin vankilassa, elää pimeydessä, niin kyllä siellä on kaikkea muuta kuin rauhallista. Siellä on rauhattomuutta.
Ihminen etsii jos jotakin asioita, millä voisi ikään niin kuin paheta sitä sisäistä tuskaa, sitä vankilassa oloa, sitä pimeyttä. Ihminen voi etsiä sitä monistakin lähteistä. Ja se hyvin äkkiä näkyy ihmisen elämässä, jolla on sisäisesti paha olla. Mutta Jeesus Kristus, Jumalan poika, joka tuli tähän maailmaan, hän tuli niin, että sinä saisit olla vapaa. Paimenille, kun hän ilmestyi, niin siellä sanottiin, älkää peljätkö. Ei tarvitse peljätä. Tämä lapsi, joka siellä on syntynyt, hän on vapahtaja. Hänen harteillaan on herraus. Ja hän on voimallinen ilmestymään ja tuomaan valon pimeyteen. Ja tuomaan rauhan rauhattomuuden sijaan. Koska sanottiin, hän on rauhan ruhtinas. Erässä laulussakin lauletaan, ei ole rauhaa, ei löydy lepoa. Ja sen laulun sanat kuvaavat hyvin voimakkaasti sitä, mitä ihminen voi kokea sisäisessä maailmassaan. Mutta kiitos Jumalalle, tänä iltana meillä on Jumalan sana, johonka me jokainen voimme tarttua. Sinäkin, joka olet elänyt sisäisessä maailmassa ikään kuin vankilassa, pimeydessä, on ollut rauhattomuutta. Jeesus Kristus, Jumalan poika, on täällä tänä iltahetkenä pyhän henkensä kautta, ja hän on voimallinen koskettamaan sinun elämääsi niin, että sinä saat kokea sen. Hän on todellinen vapahtaja. Hän on se rauhan ruhtinas, joka tuo ihmisen elämään levon ja rauhan. Kiitos Jumalalle. Sitten siellä vielä sanotaan Jesaja 61 luvussa, ja luen siitä eteenpäin. Herran henki on minun päälläni. Hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille, lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangitulle vapautusta ja kahlitulle kirvoitusta, julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Herramme Jumalamme koston päivää, lohduttamaan kaikkia murheellisia, panemaan Sionin murheellisen päähän, antamaan heille juhlapäähineen tuhkan sijaan, iloöljyä murheen sijaan, ylistyksen vaipan masentuneen hengen sijaan. Ja hänen nimensä on oleva vanhuskauden tammet, Herran istutut, hänen kirkkautensa ilmoitukseksi. Kaikkea tätä hän on. Vangituille vapautusta. Julistamaan oikein sitä, että se murheen aika, se lohduttomuuden aika, joka sinun sisäisessä maailmassa on, Jeesus Kristus on voimallinen tulemaan ja päästämään sinut siitä vapauteen. Tänä iltana me saamme olla tämän suuren sanoman ääressä. Kun paimenille siellä ilmestyi tämä Herran enkeli, he peljästyivät, että mitä tässä tapahtuu. Ihminenkin voi sisäisessä maailmassa, kun Jumalan sana tulee sinun elämääsi, sä voit säpsähtää. Mutta älä lähde karkuun. Nämä paimenetkin, eivät he lähteneet karkuun. He olivat siinä ja heille tuli sanoma, älkää peljätkö. Vapahtaja on syntynyt. Vapahtaja on syntynyt. Hän on syntynyt ja hän tuo ihmisille vapautuksen ihmisen elämään. Tänäkin iltana, kun meidän katsomme meidän elämäämme ja sydämeemme, me voimme nähdä, että meidän sisäisessä maailmassa on näitä asioita. Mutta sinun ei tarvitse peljätä. Hän ei ole muuttunut, vaan kun hän tulee sinun elämäsi kohdalle, ja sinä itsekin tiedostat tämä asia, hän tulee sen takia, että hän tahtoo vapauttaa sinut. Älä pakene paikalta. Ole siinä ja anna Kristuksen koskettaa sinun sisäistä maailmaasi. Olisi siinä voinut olla niin, että nämä paimenetkin kun tuli tuollaan, että ei muuta kaveri, että nyt lähdetään tästä paikalta. Että ei,
mutta he jäivät siihen. Ja minkä valtava sanoma kohtasi heidän elämäänsä, kun he olivat siinä. He saivat kokea sen, että kerta kaikkiaan meidän elämäämme, mitkä ei mitään olla, niin tänne meidän keskellemme tulee tällainen sanoma. Ja siellä sanottiin, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Hänellä on hyvä tahto meidän jokaisen elämää kohtaan. Jumalan sana on meidän keskellämme. Me ollaan luettu se, olen julistanut sen teille. Sinun tehtäväsi on tänä iltana ottaa se vastaan. Älä pakene paikalta, vaan elä todeksi se, mitä Jeesus Kristus tahtoo olla jokaisen ihmisen elämässä. Hän on rauhan ruhtinas. Amen. Jeesus rakas, me kiitämme tänä iltahetkenä, että me olemme saaneet olla sinun sanasi ääressä, joka on iäti kestävä ja muuttumaton. Kiitos Kristus, että tuo sanoma, jonka me saimme lukea, se tuo meidän elämäämme toivon, se tuo tulevaisuuden. Ja kiitos Kristus, että tänä iltana erityisesti näet sellaisen ihmisen, joka on elänyt pimeyden keskellä, on elänyt rauhattomuuden keskellä. Kiitos Kristus, että erityisesti tänä iltana sinä tahdot kohdata tätä ihmistä. Niin, että hän saa kokea tämän sanoman, Jeesus, josta sinusta puhuttiin, että se on todellista, se on kestävää. Se on sellaista, joka jokainen voi ottaa vastaan. Niin kuin sinä ilmestyit sinne paimenille ja sanoit, on syntynyt vapahtaja, joka vapauttaa. On syntynyt vapahtaja, joka antaa synnit anteeksi. Ja se on kaikille kansalle, jokaiselle. Kiitos Kristus. Niin kuin me Raamatun lehdiltä saimme lukea, sinä olet ruvannut antaa murheen sijaan ylistyksen vaipan. Kiitos, että kohtaat meitä tänä iltana tässä, kun me olemme sinun kasvoisi edessä. Tässä kun me ollaan rukouksessa pääs alas painettuina. Jos sinä tahdot, että muistakaa minua rukouksin, minä tahdon kokea, että tuo Kristuksen kirkkaus saa tulla minun elämääni ja täyttää sitä. Mä kaipaan. Voit antaa kädelläsi merkin, niin rukoillaan. Jeesus näkee, täällä on monia käsiä kohotettu. Jeesus näkee teidän kaikkien kädet tänä iltana. Ja hän on voimallinen ilmestymään. Hän on voimallinen tarttumaan sinun käteesi niin voimakkaalla tavalla, että sinä saat kokea, että se sana, joka Raamatun lehdille on kirjoitettu, se on elävä ja voimallinen. Ja se on voimallinen muuttamaan sinun elämäsi, sen pimeyden, sen synkkeyden, missä olet elänyt, valkeudeksi. Hän on vapahtaja, joka vapahtaa tänäkin iltana. Kiitos Kristus. Tänä iltahetkenä me saamme julistaa näille ystäville, jotka nostivat kätensä vapautusta. Sinun nimessäsi ja veressäsi. Kiitos Kristus, niin kuin sinä tulit sinne paimenelle kohdalle ja sanoit, älkää peljätkö. On vapahtaja, joka ilmestyy ja auttaa. Samalla tavalla sinä tänä iltana tartut näihin käsiin. Ja he saavat kokea vapahduksen, jonka sinä annat. Kiitos Kristus, että tänä iltahetkenä kaikki pimeys ja synkkyys, se poistuu. Kaikki rauhattomuus poistuu, kun rauhan ruhtinas saa kohdata ihmisen elämää ja sydäntä. Kiitos Kristus, me saamme julistaa tänä iltana, että sillä, kellä syntiä on sydämellä, että hän saa tulla sinun luoksesi ja hänen syntinsä annetaan anteeksi. Ja hän saa jatkaa matkaansa vapaana, iloiten tietäen, että minun syntini on annettu anteeksi. Kiitos Kristus, että sinä sen teet tänä iltana.
Ja jokainen, joka kätensä kohotti, saa kokea, että on saanut avun sinulta. Sinä tuot valkeuden, sinä tuot lohdun, sinä tuot ilon ja sinä tuot sen tunteen sydämeen, että minä saan olla vapaa Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.